Terve vittu YouTuben kansalaiset tai ketkä muut vaan. Tässä taustalla kamera heiluu ihan vitusti. Tämä on ensimmäinen vlogi, mikä tulee olemaan. Kaiken tämän vittun sähläyksen jälkeen kautta perseilyn tulisin niin kuin pelivideoita tekemään. Tai edes ajattelisin. Saa nähdä mitä tulee käymään. Voisin ehdottaa mistä peleistä voisin niin kuin tehdä. Tulen todennäköisesti ehkä tekemään. On mulla tässä pari peliä mistä voisi tehdä ja kaikkea, mutta ei nyt vaan jaksanut ruveta tekemään. Joo, että jos on ehdotuksia kautta mitä tahansa keksittekin. Mulla on tässä Amnesia, joku vitun paskapeli The Ship. En edes tiedä minä vuonna valmistunut. Sitten on TF2 ja Garry's Mod ja joo. Siinä taisi olla suurin piirtein, ei kun on mun sporekin, mutta suurin piirtein kaikki pelit mitä nyt niinku tähän asti on tullut hankittua. Niin vittu. Niin. Elikkä jos pelivideoita haluatte, voisit pistää sinne kommenttiin. Tulen aloittamaan kylläkin, että tai no saatan aloittaa. Ne editointi ja ne kuvallisuuskat, mä en tiedä onko ne niitä mitään yhtään sellaisia ilmaisiakaan, että tai sellaisia, jos semmonen on, niin voisi linkata mulle vaikka ja niin edespäin. Joo.